Terve, täältä on Lokannon korpielämä ja pönttö, iltapönttö uutiset tulloo nyt tuossa, niin pistetään päälle. Ei täällä nyt hirveästi, nämä on niin vähän aikaa aina ovat täällä, niin tässä pesässä. Mä oon monta tuntia seurannut tästä, kattonut nauhoja, mutta ei tällä oikein saa. Mutta tuolla on jännää tuommoista ohutta villaa ovat väljenneet, että mitä toi on sitten. On, että jotakin outoa, mutta kyllä ne sitä tullaan kohta käymään, mutta kuikkuilla on kumpanenkki niin nyt meni tänne oikealle puolelle ja ne välillä aina toisiaan ajaa pois ja välillä tullaan ja ovat kaikkea, mutta ne on niin pieniä lippiä aina, niin ajattelin, että otan nyt tämän kohan tässä. Tämä lähtee pois tästä oikealta puolelle ja nyt vasemmalle puolelle pitäisi tulla käymään. Että aika semmoista rauhatonta on nyt tämä. Paljon ne on kantaneet tänne päivän mittaan. Semmoista ohutta, mitä se on. Että ei täällä hirveän paljon. En tiedä reikkeä, niin ei se ei vissiin ole oikein kelepone, kun ne hakkovaa sitä. Että onko siellä tikkuja? Olisiko sitä pitänyt jo enääpi? Se porajien jälki ei ole hyvä. No, seuraavalla kerralla on viisampi. Olisi siellä voinut pyöristyksen tehdä. Aha, meillä pimeeni kamerakin kokonaan väliin. Joo, tämmönen täällä on nyt tämä iltauutiset. Nyt ei ole kovin paljon näkemistä. Että se nyt melkein, sieltä ei nyt tule taas mitään nyt. Että. Joo, ei muuta kuin hyvää iltaa kaikille ja päättyy tähän iltauutiset. Katsotaan mitä aamulla saadaan irti. Moi moi!